Siinä oikeesti vittua mulle. Vittu sä saatana, vittu tuu tänne jumalauta, vittu oikeesti. Sen vittu ymmärrä mitä vittu tarkoittaa. Oikeesti sitten ymmärrä mikä tarkoittaa pukotus. Stamping. Sen vittu jumalauta ymmärrä vittu. Vitun apina saatana. Sen vittu jumalauta tajua miten vitu. No kyllä te tiedätte, te muut tiedätte miten skitsofreenikko mä oon. Te muut tiedätte, että kuinka skitsofreenikko mä oon. Mutta siis vittu. No älä nyt saatana vittu, kun mä tapan sen saatana. No, onko se käynyt linnassa edes? Vitutto, käynyt linnassa edes. Ei se ole käynyt linnassa edes. Onko se käynyt linnassa? Onko se käynyt linnassa? Jos sä huittisit niin avovankilassa varmaan. No niin, ihan varmaan. Vittu. Mutta jos tuut Sukevan vankilaan, niin sun kurkku leikataan täältä. Mä sanoin, että sun kurkku leikataan. Terveisin Nokian Banditos. Terveisin Nokian Banditos nyt. Mä en jano tatskaan. Ei siinä mitään. Niin. Että vittuileko vie mulle saatana hintari.